Kuvataidetta pidetään toisinaan vähän elitistisenä ja se ehkä johtuu siitä, että tilat, joissa taide on esillä, kuten museot ja galleriat, niin ne ei tunnu niin kuin omalta tilalta. Jos niissä ei ole esimerkiksi omien vanhempien kanssa käynyt, niin ne ei ehkä tunnu sellaiselta, mihin osaa tai rohkenee tai kehtaa mennä sisään. Saattaa olla esim. Olo, että ne on jollekulle muulle, ei mulle. Jollekulle, jolla on rahaa taskussa tai joka tietää enemmän taiteesta. Siksi on nopeaa järjestää taidenäyttely kauppakeskuksessa, koska se on ihmisille tuttua tilaa. Tila, jossa käy viikoittain, johon ei tarvi erikseen mennä, vaan siellä on jo. Ja nyt siellä on myös kuvataidetta. Meidän taidenäyttely JENESAIS, josta nämä videot on auki Espoon Lippulaivassa 25.8. asti. Se on esim. Just sulle. Tervetuloa!